Miksi sinä itket? Noitenanko naimu? Jaa, tämä voisi piristää sinua. Iranai? Ei sitten. Demo, antaka iranai nara moratte ageru. Hyvä on sitten. Tässä, se on sinun. Tulipa nukuttua. Tuo uni muistutti minua jotakuta. No jaa. Olen odottanut lomaani jo pitkän aikaa. Kuinkakohan aion viettää sen? Kukakohan se voisi olla? Haloo? Mitä? Musta kissajengi hyökkää resaakaan! Kasa kissoja hyökkäävät kaduilla? Kyllä, sir! Lähden heti paikalla. Ja siihen meni lomani. Se on kova työ, mutta se on tehtävä. Tämä on minun kotikaupunkini, Prairie. Se koostuu monista maanosista. Meillä asuu noin 50 000 koira-ihmistä ja jopa 2000 kissa-ihmistä. Tutkijat sanovat, että maamme koostuvat muinaisesta sivilisaatiosta. Monia reliikkejä on löytynyt ja ne ovat hyvin tärkeitä meidän jokapäiväiseen elämäämme, koska ne sisältävät muinaisia voimia. Emme tiedä mitä tehdä niillä tai miksi ne katosivat. Emme edes tiedä, kuinka paljon he ovat jättäneet taaksemme. Ainoa, mitä on jäljellä, on suuri mysteeri. Thank you.
Thank you.
Meidät on pidätetty! Oho, oletko se sinä, poliisivoveli? Panta, mitä sinä täällä teet? Aion väijyttää mustaa kissajengiä! Joo, just. Entä sinä? Kuinka sinä voit, poliisivoveli? Jos haluatte raportoida asemalle, käyttäkää radiotani! Teidän täytyy olla mustan kissajengin johtajia! Seis! Teidät on pidätetty! What? Who do you think you're talking to? Oh. Sinä olet... And you're... Hey, but what's going on? Oletko se sinä, Alicia? Shut up! I don't know you! Etkö muista minua? Asuit lähellä minua, kun olimme 8-vuotiaita. I don't know what you're talking about. I'll show you what happens to people who mess with the Black Cats gang! Blair, Stair, are you ready? Yes! Toki. Pitääkö meidän tehdä tämä uudestaan? Hän muisti nimeni, jotenka sen täytyy olla Alicia. Mikäs tämä on? Onko tämä se kristalli, josta Alicia äsken puhui? Poliisi vohveli! Hei Panta! Nappasitko yhtään mustia kissoja? En, mutta sain viestin pääasemalta. Ymmärrän, että ajoit mustan kissajenkin pois. Erinomaista työtä, vohveli. Kiitoksia, sir. Tästä eteenpäin johdat musta kissajengin tapausta. Niin, mutta minähän aioin... Oletko sekaisin? Et varmanakaan mene lomalle, kun väki tarvitsee sinua. Mutta minähän olen lomalla. Sinun lomasi on peruttu, kunnes nappaat mustan kissajengin. Lähetä napatut kissanpennut poliisiropokuljetuksella pääasemalle. Pidämme sinut ajan tasalla. Raportoitan pääasemalle, kun löydät jotain. Ai niin, musta kissajengi pudotti tämän kristallin. Mitä minä teen? Mitä se oli?
Lopeta hukkaamasta aikaa kristalleillasi ja löydä ne kissat! Kyllä, sir. Olen pahoillani kaiken vaivani jälkeen, poliisivohveli. En saata olla hyvin iso, mutta olen päättäväinen auttaakseni teitä. Jos teemme yhteistyötä, voimme napata mustankissajengin. Kiitos, Panta. No, kai minä menen kuulustelemaan kylän väkeä taas. Never forgive him! Oh no, I'm all dirty. I need to take a bath. Kuka siellä? Anteeksi, säikäytinkö teidät? Fool, what are you doing here? No, tämä ei ole lainkaan kaltaistanne. Vai että mustan kissajengin prissisarukset ovat päihittäneet typeräkyttä? Olette tuhlanneet kaikki aseet, jonka olen antanut teille. He was tougher than we thought, that's all. We'll get him next time. Te tulette keräämään kaikki 5 kristallia kätkettynä ympäri preeriaa. Kuten sovittiin, eikö niin? Yeah, whatever. You just better keep your part of the bargain. Juu, tietenkin. Olen vain pelkkä kauppias, joten luotettavuus merkitsee kaikkea minulle. I don't like him. He smells like fish. Thank you.
Thank you.
Thank you.